olen kulper. No Peijakas, hauska kuulla. Minä en kuosa ikinä. Et niin. Ihanaa. Leila! Missä sä oot? Minä oon täällä kaivossa. Vittu, haista Leila sitten paska! Siltä puuttuu takapuoli. Katso nyt. Ei haittaa. Mitä siinä on niin hienoa? Silmätkö? Nekin. Lähden ulos. Ei lähde minäkin. Ei. Lähden nukkumaan Uskamuikkusen kanssa yksinäisille vuorille. Sällittävä kuusipää. Mitä? No kerron nyt, Hemuli, mikä on hätänä? Kaunis. Kaunis.